Hohoi, kattokaa mitä mä löysin. Timantteja. Eikä okei, okay, joo. Nytten siis mä palaan takaisin maan pinnalle, käyn tekemässä itselleen timantti pickaxen. Sit mä pickaxen itselleni obsidiani. Ja voilla. Hämähäkki. Mä nyt jokso niin ja voidaan noita. Koska mun kaikki on awesome, että ei tarvi käyttää kerralla. Oh, yeah. Oh, no! Näin. Vesi. Kiitos. Hei. Fisu fesi. No. Sitten se vaikein osuus mun pitäisi löytää pois täältä. Noin. Bla. Nyt jos mä oikeesti tippuisin laavaan ja menettäisin kaikki kamat, niin vähän oikeesti mä menisin sellaiseen rampakeettiin. Wow! Se oli jo lähellä. Niin. Jos joku tulisi mun eteen IRL, mä löysin niin kovaa sit face, että se pää räjähtäisi. Chompeja! Creepereitä! Kaikkia. Niin. Löysin sit kovaa niin kovaa face, että se maailma räjähtäisi, että se olisi niinku atomipommin näköinen. Wow! Mä oikeesti pitää syödä nää kaikki ruuat. Nom nom nom. Nom nom nom. Toivottavasti muistaa se, että minne piti mennä. Pistin ihan sikana tortseja siihen kohtaan, mistä mä tulin, enkä pistänyt. Vai oliko se ihan eri save? Tai se eri dunkion? No, pianpä nähdään. Sinänsä on muuten aika masentava seikkailla tää luolasta, koska täällä on näin pimeetä. Tää ei ikinä enää päivänvalo. Mä sanoin, nööö, I'm gonna die in here, nööö. Sitten not so fast, ja sit laseria kaikilta. Joo. Okei, okay, mut siis. Okei. Okay. Alkaa väsittää pikkuhiljaa. Ihan jostain tuntemattomasta syystä. Veikka, että se oli kuitenkin täällä se suunta, minne piti mennä. Miksi mä en ottanut 4 puuta mukaan niin kuin mun piti? Arr. Tästä! Se on jo... Jonnekin suuntaa tästä. Jonne. He. Sinne. No. Ja sitten työpitään 10 tuntia ylöspäin. Ja päästään tekemään rauta, eiku siis timantti pickaxe. Ja se tarkoittaa myös sitä, että minä saan itselleni obsidiani, joka tarkoittaa, että mä pystyn tekemään portaalin, joka tarkoittaa, että mä pääsen netherin, joka tarkoittaa, että mä saan glowstonea, joka tarkoittaa, että mä pystyn tekemään portaalin aetherin, joka tarkoittaa, että mä pääsen aetheriin. Joka tarkoittaa... Te tiedätte, mitä se tarkoittaa. Eli long story short, aether, minä tulen. Nyt pitäis löytää pois vielä. Nyt mä kyllä merkitsen tän. Iso torni, missä mä olen. Täällä Colorhammer kävi. Samalla näin, minne piti mun mennä. Mulla on hirveen jouta puhe nytte. Päätä näemme, minne piti mun mennä. Hei, yö tulee. Vähän mä osaan ajattaa nää hyvin nää mun dungeonista tulot. Every day, night, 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 we fight, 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 to find the good way, bro. Drup, drup. Missä mun talo? Pupputyty hummani hei. Vaikka se on täällä suunnassa. Missä se mun minimappimodi on, kun sitä tarvitaan? Pois. Okei.
Se on ihan varmasti täällä jossain lähestyy. Ja sinä Kalle Creeper, älä yritä suppressoa. Wow. Oikeesti mä veikkaan, että se on tuolla suunnassa. Ainakin pimeällä näkee, missä on valo, niin siellä on mun place. Kun se on niin hyvin valaistettu. Sitten taas huonompi puolet pimeällä ei näe mitään. Saataan joista seinää puolta, mutta etkä huomaa mitään. Se on hyvä ja huono. Taas mulla alkaa haukeututtaa, mikä tämä on. Creeperi. Fail. Metsässä seikkailemme yöllä be not cool, pakko myöntää. Menen korkealle kukkulalle ja katon sieltä. Hei, tuon näkyy. No ei näkyy. Okei, täällä se ei ole ainakaan. Fuck! Tarvisin jonkun modin, mikä teleporttais mut kotiin. Se olisi joku kätevä tässä. Mailla tässä. Se huono, kun mulla ei olisi tortseja, mä en pysty niitä heittämään maahan. Voidaan randomin seikkailla täällä ihan pilkkopimeessä. Huh. Mä en tiedä, missä mä oon. Tää on ihan sika syvältä. Jos mä kuolen, otan mun koordinaatit ylös, mihin missä mä kuolen. Tähän mä en kuole täällä. Mä oon isuperossa. Päästän kaikki nuolet. Olenhan superninja. Wow. Voi perse oikeesti. Paska! Voi helvetti nyt oikeesti. Voi paska! Mä en saanut koordinaatteja ylös. Mulla ei ole hajukaan, mihin mä kuolin. Mikä on helvetin mahtavaa. Siellä on hiekkaa. Sinne meni mun timo. Ei siinä ole muuta ei oikeasti mitään väliä, mutta se oli ne timantit. Ja mä nimittäin haluun timantteja nytten enemmän kuin mitään. Ehkä mä nyt muistelin, että mä olisin täällä hyppinyt. Sitten mä tulin tänne päin ja mä lopulta löysin sen kolon. Tää jotenkin tuntuu tutulta tää mun hyppyreitti. Niinku worst case scenario, eli huonoita mitä voi tapahtua, että mä katon tuolta videolta, minne mä juoksin ja menen sit sitä kautta hakemaan
Eli siinä kestää idiootti kauan. Voi... Helvetin yö oikeesti. Se on yhtään mukavaa toi tollanen. Ja nyt mä oon ainakin rannalla. Hadouka. Olisiko se täällä päin jossain? Tää ainakin näyttää metsältä ja mä olin metsässä silloin. Paitsi että tää koko mappi on kyllä metsää. Mun pitää lähteä pian. Okei, tää episodikin loppuu nyt tähän. Ja jos ensi episodissa mua ei näy, se tarkoittaa, että mä oon rakekuitannu IRL:ssä ja vetänyt Brofist Stormit kaiken lähellä olevia naamaa. Ja mä oon hakanut kaikki, jotka tulee mun tielle. Joo. Eipä tee.